Mikähän mahtaa olla kaikkien aikojen merkittävin suomalainen keksintö? Niin siinä mielessä Linux on ollut ihan mieletön esimerkki. Tämä tiskikaappi tai tämä tiskien kuivauskaappi. Että munkin 15 vuotta ulkomailla niin en ole ikinä törmännyt sellaiseen missään muualla. Kyllä se täytyy olla Linux. Voi voi, nytpä tuli paha. Mun tuli heti mieleen toinen yhtä kauraa. Vastauksen tähän kysymykseen sinulle antaa InnoSuomi-ohjelma.